sydänsuruja, riittämättömyyden tunteita, yleisköhää ja kitinää. Ei hätää, tohtori tulee kylään. Hän on selvästi yksityisen puolen lääkäri. On, kyllä, joo. Sano A. Olen pitkän linjan terveydenhuollon ja hyvinvoinnin ammattilainen. Nimenomaan asiakkaana. Tämä henkilökohtainen kokemus tuo muutenkin rauhalliseen persoonaani vielä lisää lempeyttä ja ymmärrystä. En ole huoneen uutisten lähettiläs, vaan balsamia haavoihisi. Eli tää on se karikanala. Kuten lukuisat muut tarkkuutta vaativaa sormityötä harjoittavat kollegani, myös minä liikun milloin aallonharjalla, milloin pohjamudissa. Tämä tulee suurena yllätyksenä, sillä usein meitä pidetään varsin yksioikoisena, jopa vajaavaisina ihmisinä. Näyttelijä. Onko? En ole valkoisessa takissa pyörähtelevä unelmien lastenlääkäri. En ole kylmäkiskoinen kirurgi, vaikka osaan ratkaista kinkkisiäkin ihmispulmia. Tosin on myös varmaa, etten missään nimessä ole vastakkaisen sukupuolen spesialisti. Ryssitty on. Olenko siis valetohtori? En ole valetohtorikaan, sillä harvat sanani ovat aina totta. Voin olla vähäpuheinen ihmisten keskuudessa, koska säästän laveat lauseet ihan muualle. Töihin. Voin kertoa, että diagnooseani kuunnellaan ihan mielellään kaikkialla. Ehkä jopa lavalla tänään. Sano siis ja tieto siitä, että mitä tahdon voin saavuttaa. Koval duunil asiat vaan onnistuu. Mitä? Todella tuttu ääni tämäkin. Kokeillaan ja sit taas noustaan, jos kaadutaan. Hanskat ei tipahda, periksi ei anneta. Ne sanoo, et pysty, et voi, ei kannata. Mun korvissa se kaikki kuulostaa haasteel. Ne saalun kurkkuun se, kun tulosta taas teen. Jatkan, jaksan, vaikka väkisin. Jos ois helppoo, kaikki tekis niin. Mus on voima, jota ei voi paimentaa. Puske täysi aina vaan, mun ei täydy, vaan mä saan. Katse eteen ja suu pienet ylöspäin. Teen vastoin käymisistä voimaa. Eteen ja suu pienet ylöspäin. Antaa tulla, kestän kyllä, periksen tuu antamaan. Ylöspäin. Teen vastoin käymisistä voimaa. Katse eteen ja suu pienet ylöspäin. Antaa